Hei, kryptofani! Olen todella innoissani saadessani puhua sinulle tänään poikkeuksellisesta kryptotrading-alustasta, joka on viime aikoina herättänyt paljon huomiota. Mutta ennen sitä, tee minulle pieni palvelus. Klikkaa tilaa ja aktivoi kello. Et halua missata tulevia vinkkejä ja kryptouutisia. Hyvä on, aloitetaan. Me kaikki tiedämme, että kryptokaupan käynti on todellinen seikkailu. Markkinat eivät koskaan nuku, kolikoita on enemmän kuin voi laskea, ja ajan tasalla pysyminen voi tuntua todella ylivoimaiselta, etenkin jos olet vasta aloittamassa tällä alalla. Tämä tekoälyavusteinen kaupankäyntiassistentti on todellinen pelimuuttaja. Se ei ole vain yksi automaattinen kaupankäyntityökalu lisää, se on kuin oma henkilökohtainen kryptomentori rinnallasi, joka auttaa sua hiomaan strategioitasi ja tarjoaa sinulle poikkeuksellisia oivalluksia. Ja nyt tulee paras osa. Voit alkaa hyödyntää näitä etuja heti. Saatavilla on 300 ilmaista rekisteröintipaikkaa, mutta ne menevät nopeasti. Virallinen linkki löytyy alhaalta kuvauksesta. Varmista paikkasi heti. Pysy ehdottomasti mukana, porukka. Näytän sinulle kohta joitain ominaisuuksia, jotka voivat todella muuttaa kaiken, et halua missata niitä. Ensinnäkin alusta on erittäin käyttäjäystävällinen. Kyseessä on moderni, tyylikäs käyttöliittymä, joka toimii kaikilla laitteilla ja on täysin selainpohjainen. Voit siis käyttää sitä mistä tahansa, kunhan sinulla on internetyhteys. Mutta ulkoasu ei ole ainoa hyvä asia. Botti on myös todella älykäs. Se hyödyntää edistyneitä tekoälyalgoritmeja ja modernia teknologiaa analysoidakseen markkinoita, tunnistaakseen trendejä ja tarjotakseen sinulle yksityiskohtaisia analyysejä, joiden avulla voit parantaa kaupankäyntistrategiaasi. Toinen merkittävä etu on, että alusta mukautuu taitotasosi mukaan. Ei ole väliä, oletko aloittelija vai kokenut treidaaja, asetukset voidaan räätälöidä juuri sinulle. Voit jopa testata kaiken riskittömästi demotilassa ennen kuin käytät oikeaa rahaa. Alusta tukee kaikkia suurimpia kryptovaluuttoja, jotka tunnet ja joista pidät. Bitcoin, Ethereum, Ripple, kaikki löytyy. Tilin luominen on todella helppoa. Mene vain sivustolle, syötä tietosi, kuten nimi, sähköpostiosoite ja puhelinnumero. Se vie vain noin 2 minuuttia. Sen jälkeen sinun täytyy tallettaa vähintään 200 ja olet valmis aloittamaan. Talletuksista tai nostoista ei veloiteta mitään ja sinulla on aina täysi hallinta rahojesi suhteen. Alusta tarjoaa huipputason turvallisuuden modernin salausteknologian avulla. Voit tallettaa valitsemallasi maksutavalla, debitkortilla, luottokortilla, pankkisiirrolla, PayPalilla tai jopa kryptovaluutalla. Valinta on täysin sinun. Ennen kuin lopetan, yksi tärkeä huomio. Kuten kaikilla tunnetuilla kaupankäyntialustoilla, myös täällä on huijareita ja väärennettyjä sivustoja, jotka yrittävät hyötyä hypestä. Olen nähnyt jo monia tällaisia huijauksia. Ne lupaavat sinulle kuun taivaalta, mutta todellisuudessa ne haluavat vain viedä sinulta kovalla työllä ansaitut rahat. Siksi vetoan sinuun. Älä lankea näihin huijauksiin. Toistan. Älä ikinä luota näihin skammeihin. Se ei ole riskin eikä vaivan arvoista. Ainoa luotettava lähde on virallinen verkkosivusto ja linkki siihen löytyy alta kuvauksesta. Käytä ainoastaan tätä linkkiä avataksesi tilisi. Älä anna huijareiden viedä tätä mahdollisuutta sinulta. Kun olet rekisteröitynyt, kerro botille kuinka paljon tukea tarvitset ja anna sen tehdä työt puolestasi. Se analysoi markkinoita, suorittaa automaattisesti kauppoja ja antaa sinulle todellisen edun työkalujensa avulla. Tämä alusta on todella pelimuuttaja, riippumatta siitä, oletko juuri astumassa kryptomaailmaan vai jo kokenut treidaaja. No niin, porukka, oletteko valmiita tekemään oikeita voittoja? Klikatkaa nyt linkkiä kuvauksessa ja aloittakaa kaupankäynti saman tien. Jos teillä on kysymyksiä, jättäkää ne kommentteihin alle. Tykkää videosta tukeaksesi kanavaa ja valmistaudu vaikuttaviin tuloksiin. Kiitos katsomisesta. Nähdään seuraavassa videossa.